Linus Nyman tänään 2-4 tappio Saipalle. Mites kommentoisit tällä matsia? No, alku oli huono kyllä, eka erä. Annettiin pari halpaa maalia siihen, mutta sitten saatiin kakkoserä ja kolmoserä sitten momentumia, mutta sitten ei oltu tarpeeksi tehokkaita maalipaikoista. Maalihinta omia on kyllä vähän liian halpa tällä hetkellä. Et annetaan vähän liian helposti vastustajalle maalit. Itse joudutaan tehdä kovin töitä, mutta ei kumminkaan saada. Niin siinä varmaan ilta. No, tuossa ennen peliä nähtiin vähän juhlallisuuksia siellä. Peksille annettiin hieno Tifo Rauman poikatte toimesta ja seura antoi myöskin kultaisen ansiomerkin Peksille ja näin poispäin. Miltä se susta itsestä tuntui tuossa? Oliko tunteikas hetki näin omalta osalta, kun tuossa juhlallisuuksia käytiin? Oli se hieno, mutta kyllä totta kai meni kylmiä väreitä, kun näkyi taas videoita. Ja oli se Peksillekin hieno kunnia-osoitus, että Tifo oli ja seisalta ja aplodit, että oli se sillekin hieno hetki. Että kyllä se oli hieno katsoa vierestä ja iso. Oli se meillekin 85 vuotta lukolle, niin oli se hieno tapahtuma. Mutta harmi, ettei saatu vaan voittoa kairattua tästä. Koitko, että tuossa oli jonkinlaista ekstra jännitystä ehkä tuon näiden joko tämän Saipa-ottelun tai sitten juhlallisuuksen takia, vai menikö mitään sen piikkiin tänne? Ei, että kyllä me tiedetään ennen peliä, että mitä tulee. Että tulee ne juhlajutut, että pitää valmistautua silleen, että on valmis, että kiekko loppuu. Kiekko tippuu siis. Että mulla on kumminkin ammattilaisia, että meidän pitää olla heti, kun peli alkaa, niin olla valmis. No, huomenna sitten Lukolla viimeinen peli legendaarisessa Hakametsässä Ilvestä vastaan. Ja tietenkin sullakin on siellä aika paljon pelejäkin alla. Minkälaisilla fiiliksillä huomiseen? Iso revanssi, että maajoukkue taju tulee vastaan. Totta kai halutaan kartan voittoa, hyvin mieli sinne, ja sitten totta kai vikapeli Hakametsässä, niin on se hienoja pelejä ollut siellä. Kyllähän mielellään sinne taas mennään pelaa. Hieno ilta varmasti tulossa.